Maksuton koulutus on tämän yhteiskunnan kulmakiviä, mutta se ei varmasti olisi sitä ilman vahvaa opiskelijaliikettä. Aidosti välitetään siitä, että erilaisista taustoista tulevilla ihmisillä on mahdollisuus päätyä sinne korkeakoulutuksen piiriin. Me olimme ne ensimmäiset sukupolvet, jotka sai uuden laajamittaisen koulutuksen, ja me uskottiin siihen myöskin muille annettavaksi. Se on meidän oma aito brändi. Se on ei pelkästään meille, vaan ihmiskunnalle hyvä asia. Elinikäinen oppiminen tulee olemaan merkittäminen kysymys, joihin nykysyllin pitää löytää vastauksia, jotta suomalainen yliopistokoulutus on kansainvälisesti kilpailukykyinen. Uskomme siihen, että ihminen oppii. Sylillä on ollut iso rooli siinä, että millä tavalla tätä yhteiskuntaa on muovattu ja on edelleen. Parlamentti, valtioneuvosto, presidentti, näitä kaikkia sylliläiset ovat kirjelmillään ja keskusteluillaan vuosien ja vuosikymmenten saatossa kiusanneet ja ahdistelleet ja kertoneet sitä näkemystä, mitä Sylillä on asioista. Ja Sylillä on, luoja paratkoon, näkemyksiä. Se, että me saadaan aidosti muutosta aikaan, niin se ei ole ikinä yhden ihmisen ansiota, vaan tässä seistää yhdessä. Ja sen takia mun mielestä on olennaista, että me dokumentoidaan ylioppilasliikkeen historia, Syllin historia osana tämän koko yhteiskunnan ja maailman historiaa. Eli tervetuloa mukaan tekemään tulevaisuutta. Tule mukaan mahdollistamaan maamme opiskelijaliikkeen tarina. Suomen ylioppilaskuntien liiton 100-vuotisen historiikin, joka tähtää tulevaisuuteen. Tämä on itsenäisen Suomen ainutlaatuinen matka globaalin osaamisen maailman kärkeen.